Hyvää päivää, minä olen Jorpo Jarppinen ja minä olen erityisen pettynyt osaan käyttäjiin, koska te ette ikinä jätä minua rauhaa, mutta sen sijaan te suututatte minut. Ja miten te minut suututatte? No tietenkin teidän kommenteilla, joten sen takia minä omistan tämän videon teille! Jorpo Jarppinen, näytätkö koskaan naamaas? Minähän olen sen jo kerran näyttänyt ja se oli hyvin väkivaltainen. Jorpon videoiden taso on laskenut. Ai että on laskenut, mitä sinä oikein tarkoitat? Tarkoitat, että sinä mukaan törmännyt jäävuoreen ja sen jälkeen uponnut? Kyllä minä tiedän, mitä sinä oikein tarkoitat. Mutta eihän minun videot ole olleet mitään mestariteoksia. Minusta Jumala ei sovi pilkata, koska Jumala on meidän kaikki luonut maahan, No tietenkinhän sitä voi tehdä pilkata. Ei herra Jumala. Mitä tuoksa vittule? Ha! Tu sano päin naamaa, runkku! Mitä vittu? Tuo? No, jos te kerran sanot, että minun videoiden taso on tippunut alas, niin koska minusta kaikki videot ovat olleet aika paskoja, niin kommenttien taso on ainakin valunut perseestä alas. Mä niinku ripulina. No joo, minähän se vaan tässä pelleille, minä tosissani sentään ole. Ollaas nyt ihan rauhallisesti kaikki, koska kohtaan on joulu tulossa ja silloin on myös tulossa uusia peliväkivaltavideoita ja valitettavasti kauhutarinoiden taso on todellakin laskenut, koska uusin kärrismodi tuli ulos ja se ohjelma ei enää pyöritä minun modeja. Ja se taas tarkoittaa sitä, että minä en voi käyttää tiettyjä hahmoja enää videoissa. Joten hyvät katsojat, meikäläinen tästä häippäsen ja muistakaa laittaa niitä kommentteja videoihin ja sitten minä valitsen niistä parhaimmat ja teen niistä hieman pilaa. Pilaa! Mutta kuitenkin, kiitoksia kun katsoitte tämän videot ja hyvää tulevaa viikkoa!